Tekö täällä vaan istutte kiltisti kirjat kädessä? Niin istutaankin. No, mutta ettehän te osaa edes lukea ollenkaan. Ei osatakaan. Eihän sitä mitään ikinä opi, jos ei edes yritä. Ettehän te tunne edes kirjaimia. Ei tunnetakaan. Miten sitä oppii lukemaan, jos ei tunne edes kirjaimia? No ei tiedä vielä hei, mutta me päätettiin kuitenkin yrittää. Niin päätettiinkin. No väke. Käännä sivu hei. minkä takia? No me ollaan luettu jo se sivu. Tekö olette lukeneet puoli kirjaa? Niin. Saanko kysyä, oletteko te ymmärtäneet yhtään mitään? Saa kysyä. Niin saakin. No ootteko te ymmärtäneet yhtään mitään? Ei yhtään mitään ei. Te jaksatte lukea, jos te ette ymmärrä yhtään mitään. No kun sitä ei koskaan tiedä, jos sitä yhtäkkiä rupeaa ymmärtää silleen. Niin. No nyt kaameen lopettaa just silloin, kun alkaisi ymmärtää, hei. Niin, mutsi. Mä luulen, että mä ymmärsin äsken ihan pienen pätkän. Ai jaha, minkä? No tän. Lukeeks tää, että intiaani päästi kauheen sotahuudon ja sit se leikkas puukolla valkoihosen kurkun poikki? No ei alkuunkaan, vaan siinä lukee, että uljas prinssi suuteli ihanaa lumikkia. Aha. No aikas läheltä liippasi kuitenkin. Ai miten? No molemmat oli niinku päässä kiinni. Siis intiaani sohi päätä puukolla ja prinssi sohi taas päätä huulilla. Niin, väki alkaa lukea aika hyvin jo, hei. No. Niin, eikö se ookin kumman, mutsi, vaikka mä oon kaikista nuori, niin mä ymmärrän kuitenkin kaikista eniten. Ne ymmärrätkin.